taas kaikki ihmaan. Ja nyt jatkuisi jälleen kerran Among the Sleep. Ja me saatiin viimeistä palapeli kasaan. Me käytiin tuolla ja tuolla. Ja nähtiin se pelottava naikkonen kautta miekkonen, se hirviö. Mä en tiedä mikä se oli tai mikä sukupuoli se on, mutta joku hirviö. Ja sitten me saatiin tää paikka auki. Tämä näin. Täällä on se meidän muisto ilmeisesti. Mennään katsomaan, mikä muisto se on ja mitä täällä vielä on tapahtuva. Okei, se nainen katosi. Lapsi jäi yksin lukemaan kirjaa. Okei, tää ei näytä yhtään hyvältä. Onks täällä jotain? Tämä ei näytä yhtään hyvältä. Okei, mä voin mennä tänne hyllyjen alle. Hyvä juttu, mahtava juttu. Onneksi mä oon näin matala. Koska täällä on jotain pelottavaa. Joku ääntelee todella etovasti täällä. Onko se hirviö täällä taas? Äänistä päätellen täällä on jotain, joka kävelee todella... Se on täällä. Hirviö. Älä nyt yhtään kävele edes takaisin, mä aloin pois täältä. Onks se jotain ongelmia? Nyt se pysähti tohon vissiin. Ei ku ei, tuolla se kävelee. Se vaan katos, kun tuhka tuulee. Okei, mä en pääse kävelemään täältä. Ei, me mennään varmaan täältä, tähän alle. Miksi sä voi vaan ottaa täältä kädellä tästä kiinni ja niinku liikuttaa täällä sillä, mä kävelen tämän alla täällä, ottaa noista jaloista kiinni. Mä en tiedä mihin suuntaan pitäis mennä täällä tai mitä mun pitää, niin no se muisto on täällä jossain, et enköhän mä siitä sitten näe minne mun pitää mennä. Tää on aika valtava tää mesta ilmeisesti. Mistäkään ton puron yli pääsee? Toivottavasti ei tuu tänne, koska meitsillä on nytten sillan ylitys. Ahaa, tosta pääsee yli. Turvaan. Missä olet, pelottava ääninen hirviö? Minä etsin sinua. Tai itse asiassa mä en todellakaan etsi sua. Okei, meitsi ryömii täällä. Toivottavasti sä et näe mua. Tai toivottavasti sä et oo täällä mua vastassa, kun mä ryömin täällä. Ei sua ainakaan näy. Ääni kuuluu, mutta sua ei näy. Hello, hirviö. Etkä sä näe mua täältä alta? Toivon mukaan et näe. Se on aika pirun pelottavalta. Ilmeisesti sä oot nainen, niin kuin siinä taulussakin. Sä oot nainen. Haluaisin vaan tietää, miksi sä oot ton näkönen. Miksi se vesi teki susta noin hurmaavan viettäriättären? Se tekee tommosia teleporttauksia, et se ei niinku tavallaan oo missään. Minneköhän täällä nyt täytyy mennä? Minua pelottaa, koska ne äänet kuulat mun selän takaa, kun se kävelee. Tuolla on jotain. Mä taidon nyt lähempänä sitä muistoa. Hirviötä ei näy missään, joten jatketaan matkaa. Sängyn alle, pöydän alle, mikä tää on? Miten se tuli mun takaa yhtäkkiä? Mä ensin just sanoa, että mä en oo täällä. Pelottava olio. Mistä se... Sillä on niinku tämmönen valkoinen haalaripuku päällä, tai näyttää ainakin. Tai sitten on oikein räsynen mekko, joko tai. Mut okei, sinne se taas menee, hiukset heiluen ilmassa. Ja meitsi menee tästä ohi. Okidoki, mitäs tutkittavan arvosta täällä on? Muuta kuin penkki, mistä menee läpi. Onks täällä mitään? Täällä on piirustus. Siinä on joku ja hirviö ilmeisesti. Se mahtava tunne, kun mä pääsen ton sängyn alle. Hei, siellä on mun muisto! Eli mun pitää saada tämä auki. Mun pitäisi niinku
ilmeisesti tätä siirtää ja mennä tonne. Okei, siirretään se. Noin, sitten metsi pullahtaa tästä läpi. Hei hei herra hirviö tai rouva hirviö. Minä menen äitini muiston luokse. Mama! I'm coming! They had not dug far before it started to rain. Quickly, climb out or there'll be trouble again. See, the little bunny is climbing out of the hole. Okei, kaunis tarina, nainen. Metsi juoksee tänne putkeen, jos ketään ei haittaa, koska toi hirviö, jonka kanssa mä leikin täällä, ei oo kovin mukavaa sorttia. Toi talokaan ei ollut järin mukava. Mä en ole tietää, esittikö se mun omaa kotia, mutta... Mami! Yksi aste lähempänä jälleen kerran. Ja jälleen täällä turvassa, kaukana siitä pelottavasta oliosta. Mäkin oon onnellinen. Mua sinänsä... Mua epäilyttää toi Nalle omalla tavallaan, kun se on edelliskerralla. Se rupesi puhumaan jotain, että tän äiti saattaa olla todella huolissaan tai näin. It's going to be so nice when we're through with all this. And we can play together all the time. Saanko mä nyt puhun Nalle? Tää Nalle tuntuu jotenkin... Oho, miksi sä tipasit mun selästä pois? Come on, pysy siellä selässä, kun mulla on juttu kesken, älkä puhu omias. Mut se sanoo, että toi Nalle kuulostaa omalla tavalla epäilyttävältä. Kun jos mä sanoin silleen, että mun äiti on varmaan todella huolissaan. Miksi mun äiti olisi huolissaan, kun... Mehän sitä etitään, eikä se eti meitä, joten... Mä en oikein ymmärrä. Ai taas kun sä oot siellä maassa, mä rupesin sen, että miksi mä pääsin tänne päin? Miksi sä pääsit tänne päin? Nalle on siinä maassa silleen... Sen takia mä en pääsy. Mä tiedän kyllä, mä laitan sen tuonne. Älä sinä huoli, minä laitan sen kyllä tuonne. Mutta niin, mua epäilyttää toi Nalle jokseenkin. Se tulee pois lahjapaketista ite. Ja sitten se puhuu näitä juttuja niin epäilyttävästi välillä. Ja ei kenenkään lapsen pitäisi käydä tätä läpi, mutta sä Nalle laitoit mut käymään tän läpi. Mut joo, me saatiin kolmas asia tänne nyt. Mä en pysty tuntemaan sitä. Mä voisin kyllä. Kyllä vain, ja minä otan sinulta haliin. Minä otan sinulta haliin, koska minulla on sellainen olo, että miksi mä en voi halata sua. Mä en voi halata Fredia täällä, mä olisin halunnut halata sitä. Mut joo, me saatiin nytten tämä satukirja tänne, meillä puuttuu vielä yksi muisto. Yksi muisto puuttuu. Ja meidän pitää tsiikata, mikä se muisto on. Metsi laittoi viimeksi tämän satukirjan tänne ja vielä puuttuu viimeinen muisto. Toivottavasti se kauhean ihmeellinen hirviö ei ole täällä enää meidän kanssa. Tää näyttää vähän meidän komerostailla tällä hetkellä. Entäs mä laitan tänne tämän menemään, tämän pallon ja sangon, että mulla on vähän niinku tällaisia turvaviritelmiä menossa sinne. Ja sitten, okei, mä en pysty ottamaan tuo, mikä siinkin onkaan. Tää ääni ei kuulosta hyvältä. Mitä siellä on? Mun turvamenetelmät, pallo, kerro mitä siellä on, sanko, mitä siellä on? Kukaan ei vastaa, kaikki kuolivat ilmeisesti. Okei. Pallo ja sanko on menehtyneet matkalla, heitä ei näy täällä. Missäs mä oon? Tää on aika stylistinen mesta. Tää on lokeroita. Oo, siinä on ovi. Nalle, valoa. Siinä on taas piirustus. Jämeerän näköinen. Täällä on niinku paljon tämmösiä pieniä ovia. Ei! Sieltä pitää päästä ulos joku tommonen. Ei, mun pitää jotenkin päästä tonne ylös. Siinä on shakkilauta. Ehkä mennään tänne. Noin! Täällä on lisää laatikoita laatikoiden perään. Mä olin vähän tämmöses
temppuratamaisessa tämmöisessä kiipeilymestassa tavallaan. Jännittävä mieli tällä pikkulapsella. Mä olisin vaan tietää, mikä se hirviö on. No niin. Eli minnes me pitää mennä? Tää varmaan avataan. Okei, toi on aika pitkä laatikko. Ja se liikkuu edes takaisin. Tämä ei ole hyvä juttu. Ei tässä pitää olla aika nopea, koska se liikkuu tolleen ällöttävästi. Siinä on meidän lamppu. Onpas sekaavan näköinen mesta. Joku heiluttelee tätä paikkaa. Miten tässä pitäisi pystyä keskittymään, kun joku heiluttelee täällä? Ihan iisisti, kuka se ikinä onkaan. Entäs mä olisin tonne alas? Siellä on paljon kenkiä. Siellä on oikeesti paljon kenkiä. Metsi haluaa tonne alas. Toi näyttää kivalta. Mä haluan sinne. Pääseekö sinne? En mä kyllä tiedä. Mä haluan hypätä alas, mutta... sinne varmaan pääsee jotenkin. Okei, toi hirviö näyttää tosi surulliselta tossa. Täällä on piirustus. Äiti, joka kutittaa mua. Ja täällä on mun kynät. No niin, täällä on tauluja. Ja se pallo oli selvinnyt ilmeisesti tuon sängyn alle. Jöplää! Mielenkiintoisemmin, että tää matka meidät johtaa. Onks täällä jotain? Ahaa, täällä on jotain. Täällä on soittorasia. Miksi se soittorasia on yhtäkkiä täällä? Tää ei kuulosta soittorasialta, tää kuulostaa kirkon kellolta, joltakin todella pelottavalta rituaalimusiikilta. Ja sitä ei saa kiinni. Tää peli sitä paitsi tallensi, kun mä laitoin tän päälle. Okei, soittorasia. Ei kiitos enempää, ei kiitos enempää. Hei, saaks tän auki? Oho, tänkin saa auki. Mitä täällä on? Ahaa. Hirviöt, mä en tiedä mitä ne tekee. Näyttääkö se toinen itkis ja toinen on vihainen ja toinen säikyttelee lasta ja... I don't know. Miten ton voi tulkita? Varmaan jotenkin riitaa tai jotain. Hirviöiden kesken. Hirviö tulee tai jotain. Mennyt kovin nopea juoksemaan täällä. Siinä on taas ovi. Siellä on todella paljon... kenkiä, naisten kenkiä. Sitä sun onki. Mä olen jo... kuka siellä on? Kuka siellä oli silmujen kanssa? Okei, täällä ei ollut ilmeisesti ketään. Siellä on joku mörkö. Hyi, mä menin tuijottelemaan mörköä äsken. Täällä ei oo mitään. Joku on ainakin ollut maalari. Täällä on taas ovi. Mitäs täällä takana on? Kirjoja. Ei mitään muuta kuin kirjoja, okei. Onks täällä takana sitten jotain? Täällä on ilmeisesti jotain... en tiedä mitä. Jotain. Ja tossa on taas tommonen taulu, joka vaihtelee kuvaa. Okei, se näyttää taas semmoista siltatyylistä ovea. Hetki pieni, kun mä löysin taas piirustuksen alle pois. Okei, tässä on joku suttu mörriäinen ja kyniä. Nalle tulee taas suojelemaan. Okei, tuolla kävi joku. Minä en tule sinne. Katsotaan eka, mitä täällä on. Pois tieltä. Okei, siinä ei mukamas ole mitään. Siinä on niinku ihan muuten vaan niinku tällaisia kuvioita ja tällaisia. No okei, pitää kai uskoa, että siinä ei ole mitään, ainakaan toistaiseksi. Täällä oli joku tai jokin. Joo, joku tai jokin, sinun ei tarvitse tuoda tänne. Oh shit. Mörrimörrystä on taas piirretty hienoja piirustuksia tähän. Okei, täällä on vähän pimeää. Mitä täällä oli? Pitää katsoa jokainen ovi tarkasti ennen kuin mennään vahingossakaan eteenpäin. Okidoki. Tuolla on jotain todella epämukavan näköistä. Ja se ihme oli jo meni siitä läpi.
No, me mennäänkin tänne komeroon, jossa on oikein pimeää ja paljon kaikkea paskaa. Eli tänne. Täällä on taas paljon takkeja. Tää on niinku takki Narnia konsanaa. Nää tosiaan ei ole niin isoja takkeja. Sitten siinä on taas minä ja Nallekarhu. Nallekarhu, älä mene piiloon, kun mä puhun susta. Okei, nää äänet menee taas pelottaisi. Hei, tää näyttää jo siltä vaatekaapilta. Se meidän seikkailun Nallen kanssa siellä vaatekaapis. Siellä oli jonkun varjo. Okidoki, tää ei kyllä mun vaatekaappi ole. Mä ajattelin, että päästinkö me pois täältä ihmepaikasta, mutta eihän me päästä ilman muistoa minnekään. Okidoki, tää näyttää todella pelottavalta. Miksi noi pyjamat on noin rikkiraavittuja? Täällä on nyt joku puslen tyylien ihmejuttu. Mitäs täällä on? Täällä on pasianssikortti, tällainen, palloja. Mä en mitään näistä tarttees tuo korttia. Mikäs sinä olet? Tartteinko mä tähän... Aa, mä tartteen siihen jonkun avaimen tai jonkun vastaavan. Aha, mun pitää heitellä. Aa, tuolla. Jähäs, jähäs. Täällä on oikein lisää pusleja. Tässä on avain. Oho, se on taas täällä. Mä en tiedä, haluanko mä avata tuota ovea, jos se on tuolla taas. Kai mun pitää avata se, ei tässä muuten päästä mihinkään suuntaan. No niin, iu. Se liikkuu. Kaunis ovi, mutta yököttävät värit. Okei, reitti on vielä silleen turvallisesti selvä. Hirviö ei pääse tänne. Pääseekö se tänne? Oh shit, tänne se pääsee ilmeisesti. Meidän pitää löytää taas avain. Tuolla on nimittäin muisto tuolla avaimen takana. Tää oli vaan tällainen harjoitus, että... Mä en tiedä. Kukaan ei tiedä. Ei puhuta siitä. Mä haluan olla täällä kaapis turvassa. No niin, missäs me nyt ollaan? Mikä tämä on? Mikä teme on? Aa, siellä on laatikko jumissa. Tää näyttää todella vaaralliselta pienelle lapselle, mutta no mennään tänne. Minen tennin nein. Kyllä vain se on jumissa. Hyvä huomion alle. Nää on aika usein jumissa nää jutut. No niin, vede. Noin, nyt se pääsee siitä läpi. Pitääks meidän mennä tonne? Mä en kyllä usko. Sitten meidän pitää mennä taas tonne. Ei se ääni ollutkaan niin pelottava kuin mä luulin, mutta se olisi voinut... Matalaksi poika. Okei, eli se hirviö on täällä meidän kanssa kenties. Äidin lähtis. Metsi ei tykkää tosta hirviöstä, mikä täällä on. Okei, tohon ei pidä mennä. Mitä kautta on pitää sitten? Ahaa, mun pitää tehdä tästä tämmönen kiipeilytelinesysteemi. Herra hirviö, metsillä on täällä vähän kiire täällä. Älä vaivaudu tulemaan tänne nyt. Noin. Nyt me nähdään tonne, missä me äsken oltiin. Sitten me kiivetään teheen kyytiin. Juokse! Noin! Ja missä hirviö ikinä onkaan, niin se ei kyllä pääse tänne. Tuosta tekstissä saakin jotain selvää, mutta... Ilmeisesti avain on jossain täällä lähellä. Kivat säikäytysäädet. Noin! Avainta metsi metsästää. Joo, sekava mesta. Todella sekava mesta, oikein päätä pyörittävä. Tonne, siellä leijuu palloja. Kriipin näköinen avaruusmesta. Okei, mä oon pöydän alla piilossa norsun kanssa ja hirviö koukkii mua pöydän alta. Hei, täällä ovi, mitä täällä on? Melkein missasin piirustuksen, näitä ihania töitä ei saa missata. Mitä siinä on? Okei, siinä on joku oksentamassa. Mä en tiedä, ketä se kuvastaa, mutta joku on oksentamassa siinä. No niin, me ollaan meidän keittiössä. Okidoki. Tää on meidän keittiö. Mä en päästä tänne sisälle, mä haluan sen sisälle.
Okei, mä en voi mennä sen sisälle. Tämä on ahdistavaa. Täällä ei näytä olevan mitään ihmeellistä. Nalle vain ääntelee onnellisesti. Aa, tuolla! Oikein, täällä ei näytä olevan mitään ihmeellistä. No ehkä mun pitäisi käyttää niitä silmiäni. Mä tarvitsen jotain, millä heittää. No tässä on vaikka mitä, millä heittää. Pätäi! Okei. Eikö joo, kyllä se tippuu sieltä. No sori, että mä hain tän avaimen. Pelottavaa. Tää paikka suuttuu mulle, kun mä hain avaimia. Hetkonen! Tästä tuli nyt erinäköinen tästä paikasta. Tämä meni toisinpäin. Onks täällä nyt jotain saippua? Okei, sängyn alla ei ollut mitään. Pääsenkö mä tänne? Pääsenkö? Pääsen! Ei, tänne pitää ilmeisesti nyt mennä. Ahaa, siinä on taas S-kortti. Mitäköhän sekin meinaa? Joku tykkäs pelata korteilla ilmeisesti. Mitäs täällä on? Okei, se ihme hirviö kiusaa toista hirviötä. Mä en usko, että tonne pitää vielä mennä. Täällä on niin paljon näitä ovia. Mitä täällä on? Tää on taas piirustus. Siinä piirustuksessa on... Mä en tiedä mitä siinä on. Näyttää ihan kuin joku olisi häkissä siinä. Siinä on ilmeisesti leikki, se ihme leikkiaitaus ja sitten joku itki sängyllä. Siellä ei ole mitään. Okei, jatketaan matkaa. Noin! Ja sitten täällä on taas piirustus, että se säikyttelee meitsiä. Ilmeisesti mutsi huutaa, ei olla oltu kilttejä poikia. Ja sitten toi näyttää vähän... Omalla tavalla toi näyttää hissiltä, mutta sitten taas se voisi olla... Kun näitä kuvia katsoo, niin tästä tulee mieleen pikemminkin joku semmonen... Ja kun sitä alkuun miettii, se nainen meni ovelle huutamallekin mieshahmolle, niin mitä tätä miettii, tässä voisi olla joku perheriita tai joku, että tyylinen eros ja se mies kävelee tuossa allapäin pois ja sitten ainoa siellä ovella silleen, löyty vetämään tyylillä. Mutta sitten taas, mikä toi? Hirviö on. Ovi auki! Ovi auki! Drop it.